Eli sitten? Joo, viimeksi käytiin ylätalia. Joo, ja alatalia. Katsottiinko me alataliakin vähän? Joo, alatalia katsottiin. Oli tää kulmasuorissa, samoin kyssyjä. Se on hankala liike. Joo. Kulmasouto kannattaa miettiä sillä lailla, että mä en tiedä, onko moni ajatellut sillä, mutta mun mielestä on päivä selvä, niin sehän on sama liike kuin alatalia. Tehtynä vaan eri kulmasta ja tehtynä vapaalla painolla. Ja taas sitten kulmasouto on semmoinen, että mun mielestä se on hyvä volyymiliike. Eli tavallaan, että siinä voi pakottaa just sitä painoa koko ajan ylöspäin, tehdä niitä niinku kevyitä heittojakin sinne, kun tietää, että minkä takia ne tekee ja että tekee niitä heittoja, eikä luule tekevänsä oikein silloin, vaan se, että tietystä syystä tekee isommalla. Ja haetaan tää oikein tosi tarkasti. Eli tehdäänkö sillä kuvaa vaikka sieltä, niin tuossa Markus tekee sillä, että se ottiin sivuttain tonne. Ja tehdään tää nyt sillä oikein niinku ilkeällä tavalla. Ja ota semmonen niinku, ei ylileveä, vaan semmonen vähän leveämpi ote. Ja tän voi tehdä sillä, että nyt seisot, nouset ihan niinku koko mittaas, eli ihan suorana, hyvä. Ja tää on hyvä aloittaa just sillä tavalla, että hakee tässä sen. Mä oon käyttänyt käsiä sillä tavalla, että ei pidetä tankoa näin. Sen takia, että jos sä pidet tankoa näin, niin siellä on hartiakannatus. Vaan se, että pukataan ne käet lukkoon näin. Koska sieltä löytyy se olkapäitten oikea asento. Ja nyt sitten otas vatsa kontrolliin. Ja lähes kääntää olkapäitä taakse. Ja painat niitä alas. Eli onko selkäjännityksessä? Hyvä. Ja nyt meet alas ja suorin jaloin. Eli ihan suorin jaloin. Vielä. Siihen. Hyvä. Ja nyt lähdet vetämään. Noin. Hyvä. Ja kyynärpäät auki. Kyynärpäät enemmän auki. Hyvä. Noin. Eli tässä tulee se ihan sama homma kuin siinä alataljassa, eli 90 asteen lonkkakulma. Ja aina kun tosta nostaa ylemmäs, eli tänne, niin selkä välttää vastuuta. Mm. Ja huomaatko, se tuntee niin kuin koko täällä alueella. Kyynärpäitä vähän enemmän. Ja nyt voi tässä, kun se asento oikein, niin nyt sä voit vähän koukistaa polvia. Ja vähän vielä laskea alemmas. Ja sitten, noin. Eli huomaatko, mitä alemmas sä meet, niin sen alemmas selkää se ottaa. Tunneeks, Markus? Mm. Joo. Ja tästä on ihan eli hyvä. Eli saadaan alakiinnitys kohtaakin täältä. Kyllä. Ja nyt se paino. Eli painohan on täällä. Eli nyt toi tankohan liikkuu täällä. Eli huomaatteko, se paino on tällä alueella. Ja tässä on taas ihan sama homma, että kyynärkulman on auettava. Jos kyynärkulma supistuu näin, niin sitten tulee tää hartia-akseli aktiiviseksi. Noin. Hyvä. Joo, se on aika mielenkiintoinen, kun monesti on niinku opetetaan kaikissa, että se pitäisi vettää niin kylkiä pitkin. Joo. Mä en tiedä, niin kuin, mihin se, niin, mä en tiedä, miksi se perustuu, kun siis, no, kokeilepa ihan yksi sillä ja mieti, että missä se tuntuu. Mun mielestä sen tuntee heti, kun sen tekee, että missä se tuntuu. Eli sehän on ihan sama homma, kun penkkiä opettaisi tekemään näin, koska ne on vastalihaksi. Hyvä. Koukista vaan vähän polovia siinä, kun et työnnä vaan lantiota taakse. Hyvä. Älä nouse. Hyppä vaan alemmas. Ja nyt veät olkapäät vähän taaemmas. Noin. Ja sitten kyynärpäät. Veäpä kehoa pitkin ensiksi. Täältä ihan alle. Niin. Eli miten se opetetaan. Noin. Joo. Hyvä. Ja aukisepa nyt ne kyynärpäät. Eli huomaatko, että tulee voimakkaampi liike. Niin. Se tuntuu takalkopäsi, kun vettää tää. Joo, kyllä. Sehän menee kiertäen tänne se niin paino. Aika jännä, että se kiertää. Niin. Kiertää sitä takaosaa tänne. Kyllä, eli sehän sieltä joo, liikkuu. Niin. Eli kun se, se tulee tätä kohtaa, niin tähän se ottaa. Ja sitten taas se, että jos se kierto tulee niin kuin näin, niin sun rintakehänhän on pakko antaa periksi. Mm. Eli tavallaan rintakehä on alhaalla. Niin. Eli noin. Eli ihan sama homma, mikä tulee alataljassa, mikä tulee tehdä rintaa. Eli että se voi rintaakaan, eli täytyy muistaa, ne on vasta lihakset, toimintaperiaatteet on samat. Eli jos sä teet rintaa näin, niin ei se tuu. Eli tavallaan se paino ei kohdistu. Jos sinä vedät näin, niin sitten tavallaan vedät köyryys omalasta. Joo. Ja sitten se, että se ottaa vähän enemmän sinne yläselkään. Joo, niin jo. Mutta taas mun mielestä se ei ole maksimaalinen. Okei, se ottaa yläselkään, mutta se ei ole taas paras liike treenata sitä yläselkään. Ei. Eikä latissimus torsio. Ei nimenomaan, niin. Sille se ei todellakaan ota. Hyvä. Hyvä. Tosi hankala tuo asento. No se vaatii vähän totuttelua. Mutta sen takia, minkä takia mä näytin sen,
tolla tavalla, koska yleisin, mitä mä oon nähnyt nyt taas niin kuin viime aikoina, oli se, että aikoina Lee Heinihän veti sen sillä, että se veti korokkeelta. Kyllä. Ja sitten se, että se paino oli tuolla niin kuin jalkaterän päällä. Ja se veti täältä alhaalta ja se veti vauhilla tohon, mutta se liike lukittu tohon. Kyllä. Ja sitten se veti sen läpi. Niin. Mutta se veti näin alhaalta se, niin se tolla tavalla. Mutta sen jälkeen, kun Yatesilla oli vammoja, ja taas sitten poikkeuksellisen kovin hermottava selkä. Kyllä. Niin kun Yates veti sen tästä asennosta ja isolla romulla, niin, niin sen jälkeen nyt on 20 vuotta veetty sillä tavalla. Pelkästään trapseillä. Niin. Niin. Liikettä. Niin, nimenomaan. Siinä ei paljon pysty aktivoitumaan alas, ei, se ei. Latsit tuolta. Ei. Ja sitten kun... Kyllä mä niinku itsekin muistan silloin Coltsin aikaa, koska mä vein itse kulmasoltoa alla 80 kiloa sillä tavalla. Ja Krissi Fati katsoi nurkassa ja pyöritteli päätä ja nauro. Ja mä että mitähän se nauroi. Selkää ei ollut ollenkaan. Ja sitten jos ajatellaan sillä tavalla, sama kuin ne kommentit niistä isoista painoista. Niin jos miettii, että vetään saada 80 kiloa kulmasoutuja eikä ole selkää, niin pitääkö sitä vetää sitten 2,5 tuli selkää? Kun olisi ihan hyvin voinut vetää sillä 40 kilolla ja opetella, ja sitten pikkuhiljaa mennä 60-80. Ja sitten kun olisi oikealla tekniikalla vetänyt 180, niin sitten olisi ollut iso selkä. Kyllä. Joo, jos 180 on tuolla tyynyä, niin mä en... Kyllä. On hyvin selkä löytyy. Kunnossa. Kyllä, ja varmaan löytyy pattiakin. Kyllä. Sieltä. Hyvä. Seuraava. Olisiko ihan mielenkiinnon vuoksi ihan yksi sellainen hyvä liike siihen, selälle semmonen viimeinen liike, vähän erilainen liike. Jos kautta se Colemanin veto, mitä Colemanin veti ristitalikossa. Koska se on ihan hyvä semmonen hermotusliike. Joo. Mitä me tehtiin viimeksi. Mä oon tätä liikettä käyttänyt aika paljon, niinku joittenkin, kun on aika paljon semmoisia tyyppejä just, että on tosi vahva tää niinku hartia-akseli. Ja sit on vaikea löytää hermotusta tänne niinku ite niinku latissus dorsiin. Niin on pitänyt löytää semmoinen liike tavallaan, niin kuin, millä se niin kuin ehkäistää. Ja sitten kun mä katsoin sitä Coleman niin yhtä vanhaa videota, niin tavallaan siinä oli se ratkaisu siihen. Eli tää on tosi hyvä liike. Eli nyt niin kuin Markuksenkin tapauksessa mä tekisin sillä, että me istuu vielä vähän sinne eteenpäin. Hyvä. Ja sitten kun me ei ajatella täältä näitä, eli nyt me vaan ajatellaan sitä, että missä mulla on sormet nytten, niin lähde siitä nostaa rintakehää ylöspäin vielä. Mee vaan vähän vaikeampaa asentoa. Hyvä. Noi, just. Eli huomaatko, nyt täältä on vähän aktivoitu. Kyllä. Ja nyt sä lähdet vaan vetämään kyynärpäitä tonne kylkiin. Noi. Siitä. Noi. Just. Ja kokeile polkapäätä nyt. Täällä ja löytää yllä. Ja niin kuin näettekö täällä. Ja vielä vaan niin kuin asento voisi olla vielä niin kuin jyrkempi, mutta Markus on nyt tuossa treenannut, että se on vähän jäykkä. Niin... Eli huomaatko? Kyllä. Ja tällä saa nimenomaan tänne. Kyllä, nimenomaan sinne, ja se hermottaa nyt sitten oikein. Eli voimantuotto on niin kuin just oikeassa paikassa. Yleensä ihmisillä on vahva alue tämä aina. Kyllä. Eikäpä kaikilla, mutta tämä on se heikko alue. Niin. Just lätsi, mikä lähtee täältä kiittyy tuohon, niin se on, sitä ei vaan moni osaa aktivoida yhtään. Ei. Ja nyt ja sitten on semmoisia just jolla on hyvä selkä, niin kuin puhuttiin Yatesista. Mm. Tekee sama tekee kuin ne yhdenkään kärrypyörä vai mitä ne tekee näillä kasvaa niin, ne kehittyy. Niin. Et se jos jollakin on hyvä lihas, niin kuin mulla on hauiksi, niin lähtee ottako multa koskaan reenimallia, mitä mä teen hauiksi, koska se on ihan sama miten mä teen mun takareet, että mä kävelen niin tässä koko ajan, että jos on joku jolla on huonot käyn, niin kattokaa enemmän sen ohjelmia. Niin joka on saanut kasvamaan. Niin jos on saanut kasvamaan. Joo. Mutta tuossa oli jännä se liikepituus. Joo, näitä. Tosi lyhkäinen liike. Se liikkuu varmaan semmoinen 5 senttiä siinä. Taivukohan mä skoliosi potilasta. Mutta tää on siitä hyvä liike, että täällä saa jopa niinku vähän rinnan lukkoja auki. Niin. Eli joo, päästäpä jalat sinne eteen. Eli ota vaan niinku jalat niinku tieksi sillä noin. Eli tavallaan että saat sen vahvasti sen keskivartalon. Lähdepä nyt sitten ihan vähän kääntää noin. Hyvä. Ja nyt sitten... Eli huomaatko kyrpää ohjauksen? Joo. Noin. Just. Just. Noin. Vähänkään päästään tänne. Joo, teepä sillä lailla. Joo, teepä sillä lailla ja mieti, että missä se energia on. Olkapäällä tulee tämä matka. Joo. Tässä aktivoituu selkä. Ja sitten se, että jos on tarpeeksi iso paino, niin sä et edes jännitä sitä selkeä. Ei pysty tässä sen jännittämään. Ei. Eli kyllä siellä pitää tuntea. Kyllä. Pitää vähän niin kuin kääntää. Joo, nimenomaan. Eli sieltä tulee se kyynärpää ohjaus, josta puhuttiin.
Ja nyt käydäänpä kyynärpäisellä, miten se menee luonnollisesti, eli niin kuin tavallaan taakse, huomaatko? Eli taas se siirtyy tänne. Yläselkä, niin. Niin. Ja yleensä kaikki liikkeet, kun tehdään, niin se tehdään nimenomaan. Joo. Niin kuin, kun pitäisi ajatella, että ohjaa se oikea kulma. Kyllä. Ja tehdään se keholle vaikeaksi, sille, niin. sille lihakselle. Oliko mä leikkaa? Tota joo, katsotaan. Oli 60 varattu tuo. Eli katsotaan toi, nyt mennään olkapäihin, niin katsotaan se peruspunnerus siihen. Otas vähän, mä otan penkin ihan pystysuoraan vielä. Eli noin. Tässä on jännä homma, tässä tulee vähän lesukovia nyt. Eli otas paino ylös. Ja nyt tärkeä homma siinä on se ensinnäkin, että se paino on täällä niin kuin kehon päällä. Eli tavallaan, että se ei ole tuolla. Koska jos se on tuolla eessä, niin olkanivel on kulutuksella siellä ja olkapää on väärässä asennossa. Niin. Eli se paino on täällä, eli kehon päällä. Ja sen jälkeen Markus ottikin nyt se jo heti oikein. Eli normaalistihan tämä paino otetaan näin. Kyllä. Eli nyt kun se on noin, niin siellä on paino on tuolla eessä ja siellä on pito. Tulee tavallaan näitten olka- ja kynärnivelen kautta. Mutta että me saa se paino kokonaan tuohon olkapää päälle. Ja sitten se, että käännät ihan sentin kynärpäätä eteenpäin. Eli huomaat vaan, että se olkalihat huomaa. Se heti aktivoituu. Ja nyt lähdet nostaa suoraan ylös. Noin. Eli tässä tulee myöskin se kolemani lihas, toi ns. Niin sanottu lyhyt liikerata, kun se paino liikkuu koko ajan vaan suoraan. Eli se liikkuu sen matkan, minkä olkapää liikkuu. Hyvä. Ja tuo vaan painoja tänne taaksepäin. Ja se tunnehan on semmoinen, että ihan niinku pukkaisi taaksepäin. Mutta edelleenkin pukkaa ainoastaan niinku suoraan selkärangan myötäisesti. Lesukovihan oli vetänyt sen sillä vähän niinku yli, että se nojasi vähän näin. Ja sitten se tykitteli sitä painoa tänne. Joo. Se on vähän niinku niskan takaa käsipainoa melkein. Kyllä. On. Niinku niskan takaa punnerus käsipainoa. Mutta se, että siinä ei tuu... Se mikä siinä niskan takaa punneruksessa... Tässä pystyy pitämään niinku kyynärpäät oikeassa asennossa. Joo. Se mikä niskan takaa punneruksessa on vaarallista, on... Mäpä näytän. Mäpä haen kepin tuolta. Terve. Eli niskan takaa punnerus on tosi hyvä perusliike, se sen tekee varovasti. Eli otas tänne näin. Mutta nyt mikä siinä on vaarallista, on se, että... Eli kun sä painat tänne alas sen, niin monesti tapahtuu se, että kun on iso paino, niin päästetään rintaranka tonne alas. Eli nämä olkapäät menee väärään asentoon ja sitten lähdetään rynniin sieltä. Ja kun täällä on kulutus. Eli tavallaan täällä on pito, niin se tekee ongelmia sinne kiertäjälle. Noin. Ja nyt. Noin. Eli nyt siellä ei tule kiertäjää. Joo, niin. Oh, se olkapää kokea oikeassa asennossa. Pitää, eli rintarangan pitää olla taas auki. Kyllä, nimenomaan. Taas se perusasento. Eli päästäpä se asento nyt huonoksi. Eli yritäpä nyt. Näetkö sä heti meni toi olkapää? Vääntää tästä ja se saattaa tuntua jopa nyt jo kipuna. Se, kun vääntää oikein se asento niin. Rintaan, niin se jännittyykin tästä. Kyllä. Ja sekin on jännä homma, että sit kun noi painot on oikeassa paikassa, kun tehdään niitä peruspunneruksia, niin sä voit jopa tietyllä tavalla nähdä, että kaikki kolme päätä aktivoituu. Kyllä. Ei pelkästään niinku joku tietty osa siitä. Mutta niinku, nämä on niitä perusjuttuja, koska sen jälkeen joku saattaa jollakin, no ei ole kyllä yleensä suomalaisten ongelma, koska penkkiä on tehty 10 vuotta. Niin kuin tavallaan se, että jos toi etuosa on vähän heikompi, niin sit voidaan tehdä kynärpäitä vielä enemmän eteenpäin. Joo, kyllä. Tai sitten tehdä tuolle etuosalle eri nostoja. Mutta se harvo on, yleensä se kääntää, kaikki viparkki kääntää tälle osalle, kun tää on niin vaan. Joo, ja sitten jännä homma, että mä oon huomannut sen, että kun on tosi paljon, kun on noita jopa jo polyfitness-tyttöjä, eli joilla on toi etuosa liian vahva ja pitäisi saada tavallaan sitä... Kyllä, yleensä takaosa on kaikkea. Niin, sitten on huomannut se, että kun me katsotaan tarkallaan sen vipunassa sivulle, niin sieltä se tuleekin, että kun se olkapää on oikeassa asennossa, niin silloin ne kaikki puolet tavallaan tulee niin oikealla tavalla siinä. Tänään muuten katsotaan myöskin, me ei katsottu viimeksi niin takaolkapäätreeniä ollenkaan. Ei taito katsoa. Katsotaan, se on mielenkiintoinen, koska mä en ole vielä nähnyt kertaakaan, että joku tekisi sitä niin idea puolelta oikein.
Eli katsotaan nyt vielä jälleen kerran se vipunosta sivulle. Et siinäkin on niinku se, että kyllä siellä voi käyttää niinku isoja painoja ja pitääkin käyttää, että se keho tottuu siihen. Silloin voi vetää vähän eri tavalla, mutta että tekee se niinku tietoisesti ja ymmärtää, että se on niinku tapa hakea sille jotakin muuta. Mutta mä tein silloin, kun 60 takalkapäätä, en tiedä mihin otti, mutta oli pirun vaikea pysyä tässä asennossa. Joo. Eli katsotaan vielä se takaolkapää tässä. Mehän katsottiin silloin vähän Marjan kanssa, mutta katsotaanpa, niin kuin sä näet tuossa ihan jännin, niin sitten haetaan tuosta 60, sitten Make saa tehdä 11 niillä. Nyt olisi kehitty se leikä pois. Eli ota sivulle ne painot. Eli nyt kun se, aina kun se paino menee tänne eteenpäin, ihan ok joskus, jos haetaan jotakin, niin kuin, haetaan jotakin voimaa siihen. Mutta heti kun paino on täällä eessä, niin kannatus tulee täältä epäkkäästä. Eli tuon olkapään tehtävähän on tässä liikkeessä niin loitontaa sitä raajaa kehosta. Eli silloin meidän pitää laittaa se tänne ihan sivulle. Ja nyt se asento tulee aika hyvin tuossa. Ja nyt kun me vielä tehostetaan ne kulmat, niin nimenomaan tollain, eli rystyne on lattian suuntaisesti. Ja yksi tärkeä puoli, eli tavallaan se ei ole tärkeä puoli se, että miten niinku, että se on vaan sellainen kikka, miten niinku Arnold sanoi, että pikkurilli menee tällä lailla. Tärkeämpi homma on se, että toi kyynärpää ohjaa liikettä. Eli kyynärpää ulospäin, eli noin. Mutta nyt kun huomaatte, eli kun mä tein ton, niin näetkö, että olkapää kääntyi eteenpäin. Eli se on virheasento. Eli nyt käännät sitä taaksepäin. Eli ei noin, vaan käännät vaan niinku näin. Hyvä, hyvä. Eli huomaatko? Ja nyt vähän lähdet vaan nostaa sitä kyynärpäätä ylöspäin. Noin. Kyllä. Enääkö? Ja nyt näetkö taas? Kun toi keskilohto on heikompi, niin automaattisesti keho vie sen painon tonne. Mm. Eli sun tehtävä on piettää se paino täällä. Kyllä. Ja se on monille niin lähes vastuun tehtävä. Se aina sitten varsinkin kun väsyy, joo, se ajaa automaattisesti. Kyllä. Ja niin kuin tavallaan, kun treenissä olisi just kysymys siitä, eli tavallaan että tiedostaa ne, eli mitä se keho tekee ja taistelee niitä vastaan siellä. Se on ihan sama homma kuin dietillä pitää tietää, että antaa sen älä olla. Noin. Hyvä. Noin. Ja mitä suorempana käsi on, niin sen paremmin se paino tulee siihen sivuolkapäähän. Noin. Mutta niin kuin huomaat, että tietyllä mittakaavalla se olkapää toimii kokonaisuutena siellä. Mutta se on erittäin tärkeää, että sieltä hakee ne kulmat, kyynärkulma oikein, mutta sen jälkeen se olkapää tulee jälleen kerran oikeaan asentoon. Ja sitten se olisi ihan hyvä oppia pelailemaan siinä sarjan aikana. Eli just sillä tavalla, että tossakin vähän muuttaa kulmaa, eli niin kuin vähän muuttaa asentoa, tekee. Eli oppii niin kuin elämään siinä sarjassa. Eli eikä vaan tykitä sitä, että itsellä niin kuin paremmin ottaa just sivuolkapäähän, kun mulla on ollut huono olkapäät. Että siinä kun mä otan pikkusen tämmösen, joo, niin sitten mä saan vaan aktivoida takalokapäätäkin siinä. Niin, sitä, niin. Kuin, se kokonaisuutena ottaa paremmin. Joo, mutta sun pitää olla varovainen vaan sen takia, että kun mulla on ollut aina tää epäkosasto niin helvetin kyllä vahva. Se on just, että se vetää, niin, mutta se, että pitää mahdollisimman rentona tuo. Niin. Mutta se, että yksi mikä on niin kuin hyvä keinohan on siihen se, että sä otat periaatteessa sillä lailla, että Ota vaikka tosta kevyt noja tonne, niinku tänne päin. Tänne päin. Näin. Joo. Eli huomaa kyllä. Niin nyt sä saat sen olkapään luonnollisesti tänne ihan oikeaan asentoon ja teepä nytte. Huomaatko? Joo. Tätä mä monesti mä teen niinku, itse asiassa tätä liikettä mä teen, on tehnyt, eli mä oon tehnyt sitä tästä näin, sen takaa. Hyvä. Mut siinäkin sun pitää vaan vielä entistä ohjaa käsi suorempaa. Noin. Ja sitten hae piikkotraksoni. Noin. Hitaasti alas. Siitä. Noin. Siitä. Noin. Ei jaksa edes tällä. Joo. Mutta noin. Ota toi paino ja teepä käsipainolla. Se ihan samalla tavalla. Mä kokeilen kummallakin yhtä aikaa. Tuolla mä oon saanut niinku paremman tuntun. Mutta sun pitää lyhentää sitä liikettä, joo, vielä. Kato, kun siellä on niin vahvoja, ne vahvat lihakset on se niin on, vahvoja. Kun mä haen täältä, niin se niin terapeuttis lähtee hakemaan, joo, heti, kun mä haen. Ja se, se ei saa lähteä niin tavallaan, vaan se, että tosta asennosta haet sen piikkotraksoni sinne. Ehkä rystyset lattiaan päin. Joo, ja sitten niin kuin, ihan niin kuin, noin. Ja sitten, noin. Hyvä. Tässä se jännittyy. Joo, ja pelaa sen käänkäs vähän. Hommaa. Just. Ja sitten otapa ylös ja pidä siellä. Ja nyt laita käsiä. Ja sitten just. Joo. Ja sitten ihan vähän alas.
Koska se tuntuu noin heti paljon paremmin tässä. No justi. Niin. Eli tolla tavalla. Kyllä. Se hakee, tästä kun hakee se tavallaan sen tunteen sinne. Niin, ja sitten se, että löytää sen voiman tuoton. Joo. Eli just se, että jos se käsi menee, että menee liian alas, niin saat automaattisesti tuottaa sieltä luonnollisesti vahvasta lihaksesta. Eli sä teet epäkkäällä ihan vaan niin tämmöisen niin muutaman millin liikkeen ja se panee vauhtiin sen käsipain. Sitten, katsotaan se takaa olkapää. Ihan niinku huvikseen, ihan sen mä haluan ihan niinku mielenkiintoista näyttää. Senkin takia, että Marko sanoi äsken, että se pystyy tekemään sen 60 kilon hantteleilla. Niin. Mutta mä sanoin, että en tiedä mihin se otti. Niin. Katsotaan sen ensiksi alakuntoon. Ehkä mulla on siksi niin hyvät epäkkäät. Niin. Mutta niin ajatellaan, että nyt meidän pitää jotain vaan painoten sitten pois. Eli tämä on jännä homma, kun näkee, että sitä tehdään tosi pitkillä liikkeillä. Ja sitten kun ajattelee kuitenkin, että jos katsotaan niin anatomisesti, niin puhutaan kuitenkin semmoista niin ton kokoisesta lihaksesta tuolla, eli tosta osasta, noin. Niin nostais kädet tuonne ensiksi ylös, noin. Nyt jos sä teet siitä sen liikkeen, tee vaan. Eli teet vaan näin. Eli Tupo Marko kattoo tosta. Me vaan sinne eteenpäin, niin saadaan parempi valo. Noin. Hyvä, tee vaan. Noin. Niin näettekö? Aivan toissijainen lihas. Täysin toissijainen lihas. Ja nyt kun meidän pitäisi saada kohdistettua se oikein, niin laita kädet taas lukkoon sinne eteen. Ihan suoraksi noin. Ja se, että me saadaan takaolkapaa aktivoitua, niin se vaatii sieltä lavat on kiinni. Eli päästä kädet auki. Noin. Ja nyt vedät lavat kiinni. Hyvä. Ja sitten se, että me saadaan vielä suljettua se, niin kyynärpää tulee ylös. Tänhän sä teit siellä jossakin videossa vielä tosi selkeästi. Eli sä nojasit, supermassa videossa, että sä nojasit laitetta päin ja pietit kyynärpäät korkealle. Niin tässäkinhän näkee, että kun Markuksen asento on näin, niin se ohittaa sen liikkeen. Eli se, että silloin se pitäisi olla niin kuin näin. Ja silloin, huomaatko? Se jännittää tosta. Heti. Ja sitten se, että se liike on noin, siitä, noin. Kyllä. Eli huomaatko, nyt täällä ei ole liikettä. Mutta sekin on jännä, että sit kun säkin oot tehnyt, että sä oot hakenut niitä liikkeitä, niin sä oot löytänyt niitä, niin kuin niitä perusperiaatteita sieltä. Eli just siinäkinhän sä teit sen, että sä nojasit laitetta vastaan, kynärpäät oli tosi korkealla, mutta olkapää oli alhaalla. Joo. Ja sitten noin. Että se tosiaan se takalkopäin liike, jos se tehdään niin optimaalisesti, niin se on tosi lyhyt. Joo. Se on muutama senttimatka. Paras esimerkkihän siitä oli joku Victor Martinez teki sitä sillä, että se otti tuolta piuhasta kiinni. Joo. Ja sitä näin. Niin jo. Kyllä. Tehdään se toi painolla nyt, eli muutetaan kulmaa se. Ota vaan ne pienet painot. Niin tää on hyvä kun nyt se, että eli tavallaan, että miten kehon kulma, vaikka se kehon kulma muuttuu, niin sit se pitää kuitenkin niin kuin ne periaatteiden pitää toteutua. Eli istu ihan penkin päässä täällä. Eli otat vaan ihan nojaan siitä. Ja nyt menet sinne jalkojen päälle. Hyvä. Eli huomaaks nyt? Eli nyt sun pitää päästä ne kädet ihan suoraksi sinne. Noin. Eli otat vaan ihan päästä lukko suoraksi. Eli noin. Ja sit sä käännät ne noin päin. Ja nyt suljet lavat sieltä. Hyvä. Ja nyt kyrpäät pysyy täällä korkealla. Hyvä. Ja nyt otat ylös. Noin. Eli huomaa, että täälläkin tulee lapaliike. Eli tavallaan toi pois. Eli lavat kiinni. Ja nyt sitten vaan tästä liikkuu. Noin. Joo. Eli tää on aika vaikeeta. Tää on vaikea, joo. Mut niinku nyt se toi pienikin paino, niin se on tässä. Kyllä. Noin. Ja sitten heti, kattokaa. Kun kyynärkulma menee tonne, se. Niin näin. Eli tästä tuli toissijainen lihas. On keskitapetsi, kun se ottaa tonne. Niin. Eli toinen asia on se, että muun muassa muistan joskus herran se Jone teki tätä tosi isolla painolla, mutta se ei tehnytkään takaolkapäätä, vaan se teki koko tätä niin rompoidialuetta. Kyllä, kyllä. Eli silloinhan se voi tehdä isolla ja nykäisepä sieltä ylös, eli tavallaan noin. Eli sen voi tehdä tämän niin yläisellä massaliikkeellä. Joo, se ottaa niin koko alueen. Joo. Samaan mitä kaikki Green tekee tangolla. Silloin kun se vetää niin koko yläosa, niin sitten vetää tangolla tänne ylös. Niin, aivan. Se on niin sama. Mutta se, että silloin se hakee koko aluetta. Niin, koko aluetta, kyllä. Mutta silloin kun takalkapa eristetään, niin tosi lyhyt liike. Ja lapa kiinni. Lapa kiinni. Ja kyynärkulma ylhäällä. Mitä alemmas se menee, niin se alkaa siirtää, kun se lähtee keskisälle tuota liikettä. Ja sitten se, että yksi mitä monesti kuulee on näitä liikkeitä, että
jotkut sanoo, että kun ne tekee väärin, mutta kyllä se tuntuu siellä. Ei se riitä, että se tuntuu siellä, kun sen pitää tuntua vaan siellä. Niin. Jep. Taas eliminoidaan ne ylimääräiset sieltä energiaa syövät lihakset pois. Niin, ja saadaan aktivoitua niin, se lihas, kohdelihas. Kohdelihas mahdollisimman tehokkaasti. Hyvä. Ja jatkamme.